Voi hyvää päivää, mä tiedän nää mun hiukset. Näille pitää tehdä jotain. Mun pitää mennä parturiin. Vie tällä viikolla mielelle, eli yksi tykkäys on yksi hiuksi pois päästä. Mun päästä nimenomaankin. Mutta joka tapauksessa, hei, onko sulla jotain allergioita? Jos on, niin ok. Onko jopa 2 tai 3 tai vielä enemmän? Oli tai ei, niin joka tapauksessa mä oon aika varma siitä, että sulla ei ole niin paljon allergioita kuin mitä yhdellä pojalla, mistä me tänään tsekataan video. Eli tää poika pystytäänkin otsikon mukaan syömään vain 7 eri ruokaa. Miettikää, kaikki ruoat maailmassa ja niistä vain 7 pystyy syömään. Vielä pystyy jotain niin kuin pahoja ruokia, niin ei mikään niin kuin ideaalitilanne missään nimessä. Tosiaan mä kyllä mietin sitä, että mitä tää on selvitetty, että onko se maistanut kaikkia ruokia maailmassa ja todennut, että vaan niinku 7 mitään oireita vai mikä homma, en mä tiedä, mutta kuitenkin mennään itse asiaan, elikkä kuulke totta kai vaan toiseen korvaan. Tää on ABC News nimiseltä kanavalta, eli joku kanava kuitenkin, tää alkuperäinen video, ja tsekataan poika tai pojan story, joka tosiaan pystyy syömään vain 7 eri ruokalajia. Mistä on kyse, mikä tätä poikaa tavallaan vaivaa, miksi on niin allerginen? En tiedä, mutta kohta saadaan varmastikin vastaus näihin kaikkiin kysymyksiin sekä paljon, paljon muutakin infoa. The story of a 6-year-old boy who is allergic to nearly all foods. It's a rare medical condition. At first he could eat only one food, but he is making progress. And ABC's Lindsay Janice has more on the incredible struggle for this brave boy and his parents. Eli tosissaan, ihan pieni paussi vaan. Kyseessä on vasta 6-vuotias poika, joka aluksi pystyy syömään vain yhtä ruokaa. Mut sit pikkuhiljaa hän on tavallaan niinku kehittynyt ja pystyy syömään yhä useampaa ruokaa. Et nyt on tätkään 7 se raja, mut saa nähdä, että voiko joskus sit tää poika syödä jopa useampaakin kuin 7 ruokaa. Vai onko tää se niinku pysyvä stoppi? En tiedä. A lot of kids are picky eaters, but Tyler Trovato has a great excuse for only eating peanut butter and jelly sandwiches. The 6-year-old is allergic to almost everything else, including chicken, turkey, rice, sweet potatoes and bananas. Joo, tässä nyt pari ruokaa, mitä tämä poika ei pysty syömään. Ihan perussafkaa, perunoita, riisiä, banaania, kanaa muun muassa, siis niin kuin ihan tosi perusti. Siis mä syön niin kuin, käytäisi joka päivä ainakin kanaa ja banaania, välillä perunoita, välillä riisiä myöskin. Varsinkin jos niin kuin banaani vietäisi multa, mä olisin ihan hukassa, koska banaani, no se on maultaan mun ihan ok, ei mitään ehkä sillä niin kuin parasta, mutta ihan hyvä kuitenkin. Mutta ennen kaikkea se on terveellistä, se on halpaa, se on tosi hyvä välipala ylipäätänsäkin, se täyttää tarpeeksi, se on helppo syödä. Niin kuin banaani on ihan perfekto välipala mun mielestä, jotta jos multa kiellettäisiin banaani kokonaan, niin mä olisin ihan oikeesti, kirjaimellisesti aivan hukassa. Mitä mä nyt syön? Banaani meni, plus kana totta kai. Kana on hyvää ja suht terveellistäkin, jos on vähän rasvasta kanaa kuitenkin, niin kana ja banaani kun vietäis mun elämästä pois, niin kyllä mun ruokavalio muuttuisi aika radikaalisti. As an infant, he was even allergic to his mother's breast milk. In fact, for the first 4 years of his life, he could only have baby formula. So when did you first realize that something was wrong? The main problem happens when we started introducing the baby foods, the cereals, vegetables, fruits, all of those things. And what kind of reaction did he have? He was vomiting, sometimes 15-20 times he would lay there. He was lethargic. I would hold him in my arms and I just didn't know what to do. After a series of agonizing emergency room visits and medical tests, doctors still couldn't pinpoint the illness. Ja klassikko story tässäkin, eli taas kerran lääkärit ei taas kunnolla pysty heti niinku tunnistamaan, mikä tätä niinku vaivaa oikeesti. Ja 4-vuotiaaseen asti täällä oli niinku tosi rajattu ruokavalio, vielä rajatumpi kuin mitä se nykyään on. Ja ongelma esiintyi esimerkiksi niinku murojen kanssa, mitä kaikkea vauvanruokia ja sun muita, ja niinku lapsena toi ei pystynyt niinku juomaan hänen äidin maitoansa, niinku, mitä se on äiti maito, mikä se oikea termi nyt, niinku, sitä ei pysty niinku imettämään normaalisti kuitenkaan. Et voi raukkaa. Et olisi kyllä aika tosi ikävä sairaus. Tai no, onko tämä nyt allergia vai sairaus? Se on vähän siinä ja siinä niinku. Kun allergia on jos joku niinku tietty juttu. Mut siinä vaiheessa, kun on käytännössä allerginen tyyliin kaikelle, paitsi pari asiaa lukuottamatta, niin onko se silloin sairaus vai onko se edelleenkin niinku vaan allergia? Mä en tiedä. Kun tavallaan, musta joku niinku tavallaan kunnon niinku sairaudelta, kun miltään pikku allergia, pikku se heinänuhaa tai jotain, ei pysty syömään vaikka mansikkaa. Ne on aika pikku juttu loppujen lopuksi verrattuna tämän pojan tilanteeseen kuitenkin. Finally, at 16 months old,
Tyler was referred to Dr. Anna Nowak, a pediatric allergy specialist. She knew almost immediately that it was the FPIES, it was food protein-induced enterocolitis. It causes horrible vomiting, it causes low blood pressure, it can cause diarrhea. If Tyler ingests a food he's allergic to, his body can't break down certain proteins, causing him to reject it. It must just be heartbreaking as a parent to watch that. There's no words to describe when you see your child so sick like that. Dr. Nowak suggested the Truvados participate in hospitalized food challenge testing to determine what he could eat. He tried 5 different foods, 1 food a day. He has to actually ingest the food to see if he reacts to it. The first grader... Okei, sit pikkusen infoa tähän sairauteen liittyen. Elikkä ensinnäkin hänellä on sellainen ongelma, tuossa joku tieteellinen termikin tälle, mutta siis kuitenkin, että hän ei pysty niinku sulattamaan useita ruokia yksinkertaisesti. Ja mitä sitten tehtiin, mitä tätä testattiin, niin hän kokeili 5 eri ruokaa, 1 ruoka päivässä, katsottiin, että reagoiko hän siihen mitenkä, sulattaako vatsa sen normaalisti vai ei, mikä on homman nimi. Ja tässä sairaudessa, jos hän syö jotain, mikä ei sovi hänelle, niin sanotaan esim. Niin oksentulo, että tässä puhuttiin aikaisemminkin, että pahimmillaan hauksit 15-20 kertaa päivässä, niin kuin miettikää, 15 kertaa oksentelua päivässä, niin kuin siinä vaiheessa väkisinkö jäkättäisiin niin kuin ruoan välistä, mikä ei vaan sovi yksinkertaisesti, että tässä ei ole mitään pikkuoireita, vaan oikeasti vakavia oireita, jos tämä kaveri syö jotain ruokaa, mikä hänelle ei yksinkertaisesti sovi. The first grader made some serious headway over the years. Today he can eat apples, macaroni and cheese and pizza. Okei, aika jännä. Toi niinku pystyis mä vaan niinku muuttamaan ruokaa, mut yksi niistä ruuista kuitenkin on, miten sattuki, pizza. Oli omenaakin, ja sit on mac and cheese, niinku makaronia ja juustoa myöskin löytyy siltä, mitä toi niinku pystyy oikeesti sulattamaan. Mut pizza, niistä kaikista. Että onko elämä on ehkä kurjaa, mut hei, ainakin jotain positiivista, pizza maistuu edelleenkin. Et on sekin parempi kuin ei mitään ehdottomasti kuitenkin. Mutta tässäkin varmaan vaikuttaa paljon se, että mitä täytteitä pizzassa on, että mä veikkaan, että se kaikkea kuitenkin pystyy, niin kuin vaikkapa kanaa, okei, kana pizzassa ei ole kovinkaan yleistä, mutta sekin kuitenkin saa monista paikoista, mitä muita niitä oli kiellettyä. No banaania ei saa pizzaa myöskään laittaa, mutta no, kuka laittaa muutenkaan banaania pizzaan? Ehkä joku, mä en ite laita, mutta kuuluuko banaani tai ananas pizza? Heitä kommenttia, mun mielestä kumpikaan ei kuulu, mutta ananas... No se menee, mutta mä itse tilaan kuitenkin ananastakaan pizzaa, mutta banaanipizzassa, se olisi jo melkoinen. Miettikää banaania, siinä päällä jotain niinku sulannutta juustoa. Miksi mä edes ajattelen tollasia, en mä tiedä. Onko tää joku älä oksena challenge yhtäkkiä? We're just gonna have a little chat, you and me. Tell me a story about some time maybe when there was some food served at class and maybe you couldn't have it. They had chicken there, all the kids were eating it. And I wasn't. How was your day at school? Luckily, the prognosis for FPIES is positive. This food allergy goes away with age. As far as we can tell, there's no long-term consequences. So it is hard at the beginning, but you can get your child safe and healthy. With his food allergy under control, now Tyler can focus on the important things in life, like scoring home runs at his Little League games. For Good Morning America, Lindsay Janis, ABC News, New York. Okei, eli tässä oli kuitenkin tavallaan iloinen loppu, nimittäin tämän allergia, tämä menee tavallaan pois iän kanssa, että just tällä hetkellä hän on 6-vuotias, ja hän pystyy syömään vaan muutamaa ruokaa, että okei, huono tilanne ehdottomasti, mutta kuitenkin, kun ikää tulee lisää, hän tottuu useampaan ruokaan ilmeisestikin, ehkä myöhemmin hän pystyy syömään niinku kaikkia ruokia, tai iso osa ruokia niinku normaalisti, että joo, tilanne on nyt huono, mutta kuitenkin on niinku valoa tunnelin päässä, ja se jos joku on tärkeetä. Mutta mikä tämä allergia oikein on, tai tämmöinen, että tosi, tai ei pysty sulattamaan käytännössä mitään ruokaa, mutta siis pikkuhiljaa iän myötä se kehittyy. Mä en tiedä, tuossa sanottiin se termi oikeasti, mutta siis kuitenkin en ole ennen kuullut tällaisesta. Jos joku on kuullut ennen tosta, jos sulla on tuolla jopa kenties, niin hei, kerro mulle tuolla kommenteissa. Toki varmaan moni huijaa, että joo, mulla on kans, ei oo oikeasti, mutta en mä sitä voi tavallaan olla varma, että huijatteko te vai ette, mutta siis kuitenkin aika outo allergia. Käytännössä ekana ei pysty syömään mitään ihan junnuna, sit pikkuhiljaa kasvaa.
kasvaa, niin myöskin ruokavalion laajuus tavallaan kasvaa iän myötä samalla. Kuten on täysikä, niin ehkä hänkin pystyy vetämään myöskin kanaa ja banaania. Herkkujen herkkuja oikeesti. Ja no pizza menee nytkin alas, että niin jotain positiivista kuitenkin täällä jo nytkin, että pizzaa ja omenaa voi vedellä nyt jo ja sitten myöhemmin, kun ikä tulee lisää, niin sitten maistella myöskin ekaa kertaa ehkä elämässään banaania. Okei, kyllä on maistanut sitä niin testannut, että sopiiko banaani, sitten tullut oksennus ja totennut, että joo, banaani ei sovi mulla ainakaan vielä, mutta ehkä kuitenkin joskus. Mutta hei, tässä oli tämmönen pieni story pojasta, joka voi syödä nyt tällä hetkellä vain 7 ruokaa. Mitkä ne 7 sitten oli? Tuossa mainittiin vaan se omena, pizza ja makaroni ja juusto. Mitkä ne muut oli? En mä tiedä. Mutta videon otsikko on kuitenkin Boy with a severe food allergy can only eat 7 foods. Okei, ralli Englanti 5/5, mutta siis kuitenkin pointti oli se, että otsikossa mainitaan, että niinku 7 ruokaa pystyy syömään, mutta mitkä oli niinku 3 muuta ruokaa, kun noi, anteeksi, 4 muuta? En tiedä, mutta joka tapauksessa, hei. Toivotan tälle pojalle tsemppiä, kasva ja syö paremmin sitten myöhemmin, kun pystyt syömään enemmän ruokaa ja näin poispäin. Jos sä pidit tästä videosta ja haluat mut parturiin, niin droppaa tähän videoon myös tykkäys ja tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Se olisi kuitenkin ensi videoon, siihen asti se olisi heissuli veissuli. Man, it's funny how this happened though. Thought I'd be a lawyer, now I'm stacking off a rapping show. Yes, it's in my blood to pack a venue bag and ravage hoes. So when you see my name, just know I ain't some fucking average.